We've been going around in circles. The secrets that kept us here, hanging on for lost hope. Se on Petteri, morjesta. Oikein paljon tervetuloa tämän päivän vlogin pariin. Viikko on edennyt nyt puoleen väliin ja pari päivää olisi vielä duunia jäljellä ja sitten alkaa loma. Mä oon suunnitellut lomalle semmosia juttuja, vaikka mä aikaisemmin mainitsin, että mä en kauheasti ole tehdä mitään, enkä mä aiokkaan, mutta se on isompi homma on, että sunnuntaina lähdetään mökille ja ollaan siellä sitten varmaan tiistaihin asti. Eli se on semmonen, että mä oon pois kotosena ja sitten muita juttuja, mitä mä ajattelin tehdä, niin mä ajattelin käydä semmosen nettikurssin tuosta editoinnista. Siitäkin oli juttuja viime videolla ja mä oon nyt vähän sitä kattelut muutaman jakson verran ja se on oikeesti vaikuttaa tosi hyvältä ja laadukkaalta ja 25 euroa maksaa. Eli ei mikään kauhean paha. Dylan! Missä Dylan on? Jes, kotiin päästy. Onko Dylan kivaa, kun päästiin kotiin? Niin, väsyttää vähän se. Huhhuh! Mitäs sitä tänään tekis? Kai se pitää ainakin Dylanin kanssa lenkille lähteä. Oi veljet, kun se olisi niin huikeeta ottaa pikkupäikkärit tossa, mutta ei. Kyllä se on nyt vaan lähettävä. Vähän sai onneksi tuossa istuttua ja syötyä, niin vähän jaksaa paremmin ja on silleen pirtempi olo. Kellokaan ei ole vielä paljon mitään, että tässä on koko pitkä päivä aika. Vetelee tossa toi ottoautomaatti viimeisiään, se varmaan poistetaan tässä kuukauden parin sisällä. Aha, siinä lukeekin jo, että se ei ole käytössä enää. Niin, ne palvelut vaan häviää. Onneksi tossa on vielä Siuran lähikauppa, joka ainakin toistaiseksi vielä sun pystyssä. On kyllä hyvä kauppa. Sieltä aina löytyy kaikkea kivaa. Jätetään Dylanin parkkiin siihen. Käydään kaupassa. Pöt. Moi. Siellä se odottaa. Vaikka mä en ole niin kuin pääsääntöisesti tuenkin vapaata kilpailua, mutta tämmöiset pienet kyläkaupat ja kioskit ja baarit on kyllä semmoista, mitä pitää mun mielestä ehdottomasti tukea. Että ne on tavallaan niin kuin, jos sä käyt tuossa lähikaupassa, niin se on tietyllä tapaa semmoinen pieni kulttuuriteko. Käyttäkää lähikauppoja. Se hyvä puoli tässä omassa pihassaan. Se ei jaksa kauheasti ulkoilla tuolla jossain. Voidaan tulla tähän leikkiin kaverin kanssa. Mun piti ottaa toi jalkapallo, mutta en mä löytänyt jalkapalloa, mutta saa tämmösen luun. Äsken kun mä etin sitä jalkapalloa, niin tuli katsottua tänne Dylanin lelulaatikkoon. Niin muistatteko tätä? Kaikki, jolla on ollut koira, ainakin Labradorin noutaa, niin muistaa tän. Tämä on tämmönen parsa pehmolelu, jonka Ikeasta saa. En mä tiedä, saaks näitä enää, mutta silloin kun ne oli suosittua tuo koirapiirissä, niin niitä oli niin paljon, tai niitä meni niin paljon, että loppui kesken joka puolelta Suomeen Ikeoista. Dylankin tykkää tästä, mutta tosiaan tää on mennyt vähän rikki. Iski sitten ihan järkyttävä lumimyräkkä tonne ulos. Mä ajattelin jo, että tänä talvena olisi lumityöt jo tehty, mutta ei välttämättä ookko. Onko se vähän huomion kipeä ookko? Mä yritin tässä kuvata videopätkää ja sä tulit siihen möllöttöön. Yksi mun lomasuunnitelmista on se, että mä aion nyt vihdoista viimein pyöräyttää sen striimin tulille.
Mä ajattelin striimata tämän viikon lauantaina. En tiedä, vei ihan tarkkaa kellon aikaa, mutta seuraa mua tuo Snapissa, niin sinne mä tuun sitten laittaa, kun mä tiedän tarkemmin. Joskus illalla kuitenkin. Ja peli, mitä mä ajattelin siellä pelata, niin on toi se The Long Dark, koska mä oon sen ostin silloin kauankohan sitä aikaa. Kolme viikkoa. Ja mä en oo sitä oikeastaan ehtinyt pelaa vielä ollenkaan. Niin mä ajattelin, että sehän olisi hauska siinä striimissä sitten pyöräyttää käyntiin. Ja siitä voisi sitten vaikka jatkaa jossain tulevissa striimeissä. Toki jos sulla on jotain niin kuin peliä, mitä sä haluat ehdottaa mulle, niin voit sen tehdä tuo kommenteissa. Multa löytyy jo jokunen Steam-peli ja sitten Blizzardilta löytyy tietysti Hearthstone ja WoW. No WoWia en striimaa, mutta Overwatchia, Heroes of the Stormia, nää löytyy sieltä. Niin kommentoi tonne alas se, miltä se kuulostaa. Kiitos kun sä katsoit tämän päivän videon. Me nähdään seuraavan kerran ensi sunnuntaina koko viikonlopun videon merkeissä. Se on moi. We've been going around in circles. The secrets that kept us here. Hanging on for lost hope.